Niin, tämä käsinkalastus tällä Rahajoella alkoi noin 12 vuotta sitten vuonna 1990. Ja tämä lähti siitä liikkeelle, koska täällä esiintyi paljon salakalastusta. Ja Nissilän osakaskunta sitten mietti, että miten se voitaisiin hyödyntää rahallisesti kalastuskunnalle tämä salakalastus. Ja keksittiin käsinkalastus. Ja alkuvuosina tämä sai kovan suosion, koska se ihmetytti, että mitenkä voidaan käsin ottaa kalaa veistä ja varsinkin joista. Mutta tämähän perustuu siihen, että nyt täältä Rotimojärvestä nousee kalaa tätä pientä jokea myöten tälle koskiosuudelle ja se siinä väsyy vastavirtaan uidessaan. Ja menee tuommoisiin pieniin suvantopaikkoihin, niin sanottuihin akan virtoihin, ja tästä se on mahdollista pyytää käsin. No, minähän olen saanut tässä ammattini puolesta kierrellä Suomeen ristiin ja rastiin erilaisissa kalapaikoissa. Ja täytyy sanoa, että tämä Rahajoki on kyllä ihan omanlaisensa ilmiö. En ole vastaavan tyyppiseen kalastukseen kyllä törmännyt missään. Että täytyy sanoa, että erittäin mielenkiintoinen kokemus ja sopivalla tavalla haasteellinen, urheilullinen. Sanoisin, että ainoa huono puoli tässä oikeastaan on se, että sesonki on hyvin lyhyt. Sehän menee ihan viikossa parissa ohitte, eli siinä täytyy kalastajan olla sitten oikeaan aikaan liikkeellä, jos meinaa tätä lajia kokeilla. Aika väsyyksissä. Mäpäs elokku koittaa mennä kun kierränkö. Tällainen kalojen vaellushan niin on hyvin tyypillistä varsinkin näillä lohikaloilla, mutta kyllä sitä esiintyy ihan kaikilla lajeilla, esimerkiksi hauella. Hauella nimenomaan kutuaikaan. Eli varsinkin tuolla rannikolla tiedän useitakin, jopa hyvinkin pieniä puroja, mihin kaloja nousee näin kevätaikaan sankoin joukkoja. Niillä on päämäränä sitten vaeltaa johonkin sopivaan kutujärveen siellä joen toisessa päässä. Eli kyllä ilmiö sinänsä on hyvin yleinen, mutta että sitä on näin kalastuksellisesti hyödynnetty, niin Rahajoki on siinä poikkeuslajissaan. Ennätyskalat. Nyt on saatu se 11,5 kiloa, mutta tämä on vähän niin kuin legendaa, että tämä olisi otettu kivellä tapettu, mutta nyt käsinkalastus tämän virallisen ja valvottuna on 6,7 suurin käsin nostettu kala. Tänä vuonna on erittäin hyvästi noussut kala ja suurin kala on tänä vuonna 6 kiloa 100 ja 4 kiloa, 4,5 kiloa. Sitten on myös tuommoisia 2 kilon, 3 kilon haukia on tullut erittäin mukavasti. Ois se ennätyskalalle voinut parempikin tulla, mutta ei se nyt tuon parempi tunnu. Josko sitä saisi selvää.